Niko Säkkinen, joka aikoo yrittää jotain sellaista, mikä Niko Säkkinen varmasti kieltää. Hän nimittäin ajaa prätkällä ympyrää yhdellä renkaalla. Tervetuloa, äiti. Äiti, terve. Terve. Sähköasentaja, tai opiskelet sähköasentajaksi. Kyllä. Sähköä on myös siinä sun harrastuksessa, mitä sä teet, eli akrobatiaa. Kyllä. Mitä se tarkoittaa? Kyllä. Ja se on ihan kunnon moottoripyörä, eikä mikään mopo vaan, että se on. Kyllä. Ja sulla on 8-vuotiaana eka mopo. Juu. Sulla monta mopoa on ollut sen jälkeen. Kyllä. Elikkä tää sun ennätys, mitä sä nyt teet, niin on se, että sä aiot ajaa yhdellä pyörällä niin monta ympyrää kuin mahdollista. Kyllä. Kerro vähän, mitä siinä tapahtuu. Siinä kytkimen kanssa nostetaan takajarrulla, pidetään pyöräsen, mutta kallistetaan niin, että se lähtee pyörimään ympyrää ja keula ylhäällä, niitä annetaan sitten mennä. Jopoiko se niinku, kuinka monta ympyrää voi yhdellä tankillisella tehdä? Sähän meet siinä niinku koko päivän sitten. Juu. Ja takapyörällä nimenomaan. Hei. Onko sulla kaikki hampaat on tallessa ja... Hei. Mikä tässä on kaikkein vaikeinta tästä tempusta? No varmaan just se. Selvä. Hei, me mennään katsomaan, että miten tässä tempus käy. Onnea vaan matkaa. Joo, kiitoksia.